koko päivän. Kylmää sandwichia. Mutta tämähän oli aika pieni juttu siihen, että me ollaan itse asiassa kaikki olemme sitä mieltä, että Hese on nähnyt ihan hirveän vaivan meidän todennäköisesti aivan helvetin hienon loman eteen. Niin me haluttiin antaa sulle lahja. Tää on meiltä kaikilta. Sä voit sit... Siis tää oli se lahja, ehkä. En mä tiedä, tietääks kukaan mihin sitä käytetään? Ei mitään. En mä tiedä. Ei mitään. Ai se paljon maksaa, niin se Saanko on puhua siinä. välillä? Muista paras juttu on se, että kaikki ihmiset on lähtenyt tämmöisiä reissua. Ja oikeesti, se on se kaikkein paras juttu. Mun mielestä ainakin paras juttu on se, että sä et huomaa mitään. Kuinka pitkään sua pitää tuijottaa? Oot mun naamasta vikaa. Ei sun naamassa ole. Ota silmät käteen ja kato! Hei Hese. Keppaassa. Ei jumalauta. Mitä vittua? Mitä vittua? Se on lasikamera. Niin, Missä tässä painetaan? Siinä. Samalla kun sä lasket, niin sä saat kuvaa. Niin, Missä tässä painetaan? Kauan sä otit kuva. Tää. Ei kun täällä se on takana. Ai okei.